radion matkalla, niin kuin huomaatte. Onko tää sama kappale? On. No, joka tapauksessa onnea Sakarille ja Sakulle. Tää mukaan Saku Sammakko laulu. No! Kuunnellaan nyt loppuun tää, kun kerrankin poika pääsee. Aika paljon on tullut kirjeitä meille tänne, että kun antakaa nyt sen kaitso olla, että se on kuitenkin loppujen lopuksi aika mukava mies. Loppujen lopuksi ei ole mikään mukava mies, että sinä tiedät. Joka tapauksessa tässä on nyt sitten herra C. Tervetuloa mistä päin? Helsingistä, mutta alun perin kyllä Torniosta. Alun perin Torniosta? Niin. Mikä sai miehen lähtemään niin pohjoisesta tänne etelään? Työ. Työ. Eikö Torniosta löytynyt semmoista työtä, mitä teet täällä? No, mä oon keittiö ja siellä ei ollut vakinaista virkaa, mutta täältä sain kätilöopiston sairaan. Kätilöopiston? Joo, mitäpä siellä keittelet? No, antaapi olla. Entäs herra B? Otetaan ihan kädestä. Tervetuloa. Herra B. Herra B, Aura. Mistä päin? Aura. Aura? Aura. B:n paikalla Aura. Aura on siinä Turun liepeillä. Liepeillä on, joo. Mitäpäs touhuudet siellä? Kaikennäköistä touhuillaan. Kumialalla nykyään töissä ja se on vaaralliset ajat, vaaralliset ajat. Joo, joo, joo. Se on nykyään turvallista, kun on kumialalla. Kyllä. On se. Entäs A? Masa Kuopiosta. Kuopion mies. Mitäs Masa? No mitä tässä? Milläs alalla sä nyt? Metallialalla. Kumi, metalli ja sitten tämä tsekki. Tervetuloa pojat. Ja sitten neiti keksi. Tervetuloa. Kiitoksia. Oppahan laittanut hienon punaisen mekon. Mistä oot nyt tämmösen mekon hommannut? Ootko itse tehnyt? No en varmana ole itse tehnyt. Eikö sä tee käsitöitä? En tee käsitöitä. Vihaatko sä käsitöitä? Mä en osaa tehdä. Aha. Mä en koskaan kyllä tykännytkään niistä esiin. Mistä sä tykkäät? Minä. Kaiken näköisestä muusta muuten käsitöistä. Aha. Joo, että mieluummin ei käsiä, kiitos. Just. Selvä. Eiköhän ruveta kyselemään. No joo. Mä nyt kyselin ihan ensimmäiseksi tämmösen vaan, että mikä oot horoskoopimerkiltäs ja kuvaako se sua, että oletko tyypillinen horoskoopimerkkisi edustaja? Tätä horoskooppia kysytään hyvin, hyvin useasti. Miksi sä nyt kysyit myöskin tätä? No, mä haluan tietää horoskoopimerkki. Musta se on ihan oleellinen oikeastaan tässä. Onko? Sä luotat tämmösiin tähtiin merkkeihin? No en mä nyt tiedä luotanko mä, mutta mä haluan tietää. Mitenpähän kysyt? Selvä. Mitähän tähän sanoisi, että tämä A? Olen leijona ja en tiedä, mä oon aika tasainen, että leijona on aika ikäinen elukka. Sä oot niinku tasainen leijona? Niin, tasainen leijona. Joo, joo. Sä et suutu helposti, etkä rähjää. En. Ja sitten jos suutu, niin aika äkkiä lepyn. Ahaa. Enkä ole äkki pikaan. Nyt tuli luonnekuvaus. Mitä sanoo B? Skorpioni ja todennäköisesti semmonen, mitä on kuvattu. Skorpioni oleva. Minkälainen sinä oot suunnilleen? No. Pistää tarvittaessa. Kysytään siltä X:ltä, se tietää yleensä mitä nää. Ai ja X, niin tämä on. Se tietää. Horoskooppispesialisti tämä X. Mm. Entäs C? Vakaa vaaka. Rauhallinen, ei suutu koskaan. Onko näin? Mm. Oho, sano siellä yläkerä. Ootko yläkerän tyttökin vaaka? Ei ole. Nyt on horoskooppi. Tämä oli varmaan tärkeä juttu. Joo. Niin. Niin, sitten mä ajattelin kysyä tällaista, että nukutko samalla tavalla kuin minä? Nyt tietysti pojat haluais tietää, miten sä nukut, mutta no, ei sillä ole mitään väliä. Otetaan A aloittaapi. Mitä sanoo A? Vaikea sanoa, kun en tiedä, miten sinä nukut. Miten sä nukut? Munat harjojen välissä. No, siinä meni maanviljelijän. Entäs B? No. Laitatko ne johonkin muualle? Ne on joskus tyynyn päällä, se riippuu kuinka paljon aristamisesta kiinni. Et. Joo. Siis harjojen välissä tyynyllä, entäs C?
Kyllä ne siellä haarojen välissä. Eivät ihan välttämättä taida nukkua samalla tavalla kuin sinä. Niin, en tiedä. Tuli just, mistä sinä sen tiedät. Enpä tiedä, joo. Mm. Milloin sitten, se on tyynyllä? No sitten. Ihan tällainen, että tota noin. Osaatko tehdä ruokaa? Mikä on bravuurinumerosi? Miksi sä tuommoista kysyt? Sen takia, että jos pitäähän nyt toisinkin osata tehdä ruokaa. No, kysytään meidän kävelevät munakokkelit. Olikohan se nyt kenen vuoro? Varmaan P aloittaa. No, tykkään ruoasta ja oma erikoisuus on lihapullat. Sä oot lihapullasta? Lihapullamiehiä, ketään ei ole todennäköisesti vielä kuollut ainakaan mun pöperöihin. Enetkö on kuollut, ne ei ole päässyt valittamaan. Kyllä. No, entäs se? No, kyllä tykkään ruoanlaitosta, koska olen keittäjänä. Ja... Ai niin, tää olikin sun ala. Mikä on sun special, minkä sä valmistat? Kuorutettua lohta kermakastikessa. Kuorutettu lohi kermakastikessa. Vau. Wow. No mitä sanoo munakas? Tykkään ruoanlaitosta ja tota, broilerilaatikko ja lihapataa. Miten tehdään broilerilaatikko? Pannaan se sinne laatikkoon ja viedään pihalle. Just. Se on, keitetään broileri ja riisit ja pienitään ja maustetaan ja karria pannaan siihen ja juustoraastetta ja sekavihanneksi. Wow, tämähän on kuule koko... Tuossa on niinku 1, 2 ja kokki 3. Mm. No. Kaikki jopa osaat. Nyt mahtuu yksi ja pikainen ja viimeinen nopea kysymys. Sitten kysyn, mitä tarjoaisit minulle, jos saisimme napakymppimatkan ensimmäisenä iltana? Onkohan se tyynyn vuoro aloittaa vai onko se? Tai täällä on A-vuoro. Ihan riippuu missä oltas. Ja tota, tietysti jos nälkkis on, niin hyvä illallinen. Nälkkis? Nälkä. Hienoa, entäs B? No jos eteläreissuun päästään, niin pieni piknikki jossain merenrannalla sitten ja lähdetään vaikka moottoripyörällä sinne rantateita ajelemaan. Entäs C? No luultavasti mentäis ravintolaan. Hän menis ravintolaan, yksi tarjous riippuvan munakkaan. Nyt se on kuule melkein pakko ottaa sitten, ei tässä enää muu auta. Nyt, herrat gentlemen, ehkä otatte tämän meidän hienon matkakäärme sieltä ja niin se vaan nyrjähti tämäkin lauantai-ehtoon alkupuoli. Niinpä. Ketäpäs nyt mahdollisesti otettais mukaan? Minä ottaisin tämän P:n. P:n otta siellä, sano. Siellä Vantaa yökkökerho ja tule vaan. Ja KTV, eikö se niin ollut? Karjaan tytöt on vaan hirmu aplodit. Sanopas kukaan tämä B. Keski. Niin onkin. Madam, täällä on meidän keittäjämme kokki Kolmonen, joka sipasee sieltä perinneruokalaatikon. Siellä oli kuulkaa Ateena. Maisteri, harmittaako nyt? No harmittaa. Vähän harmittaa, joo. Ei se mitään. Katsotaan nimittäin. Täällä on sitten meidän kävelevä munakas. Lanzarote. Oh. Ei oo Jyväskylä, se on Helsinki. Tietoa, missä päin mahtaa olla Helsinki. Ei. Minäpäs kerron, se on ihan siinä, kuulkaa, Göteborgin alapuolella semmonen pieni kaupunki, joo. Sinne. Mitä se nyt sitten, kun aina ihmiset sanoo, että voi harmi, jokainen kotona toivoo, että kun olisi voittanut sen päämatkan, niin ootteko te nyt kauhean pettyneitä? Lähetään piknikillä tuohon rantsuun. Sama asia, joo. Te olette kuitenkin leikkimielellä mukana? Joo. Hyvä, kiitos. Pietää pietauko. Taputokka. Jos kokki Kolmonen tulee sieltä myöskin. Lanzarote oli täällä meidän vakavaata. Mä haluun rahoilleni. Tuon verran majauttaa, siitäkin maksetaan vielä. Kyllä se ihan hyvin poika soittaa, ei siinä mitään, joo. Mites tuota neiti C, missäs päin sä nyt läksit kanssa taas tänne? No nyt läksin tuolta
Helsingistä, jos olen töissä, mutta Espoossa asun ja Savonlinnasta olen kotosi. Savonlinnasta olet kotosi? Joo. Mitenkäs sä nyt, mä just kerkesin kysyä, että mitenkä sä valvoit vai nukuitko koko hyvin tämän viime yön? Nukuin oikein hyvin. Etkö yhtään missään vaiheessa tullut semmoinen mieleen, että huomenna pitää mennä terkkariin? Ei, on ollut niin kiireitä, ei ole joutunut tämmöisiä ajatteita. Mitäs kiireitä sulla nyt oli? Kaikenlaisia muuttokiireitä. Joo, joo, joo. Niin sä nyt oot taas muuttamassa? Ihan vaan kilometrin päässä. Joo, joo, selvä, kilometri. Mm. Sä oot niinku Keravan puolelle menossa. No suurin piirtein. No entäs neiti B, hei hei. No hei hei. Mites valvotittuko viime yönä? No ei, olin tosi väsynyt, kun tulin tänne Helsinkiin jo eilen ja hyvin nukuin, heräsin 9:30 kiireellä tänne. Mistäs päin sä läksit tänne? Laukaasta. Laukaa, se on siinä Jyväskylän. Joo, näin on. Joo. Se on tää Kankkusen pitäjä. No näin on, joo. Joo, joo, joo. Kuuluisa siitä. Niin on, Kankkunen on tosi kuuluisa. Entäs A? Monelle. No nukuin kuule ihan hyvin. Eikä yhtään niin kun, joku on aina sanonut, että mä oon kauheasti miettinyt, miten mä niin kun huomenna selviän. Ja sulla ei ollut mitään tämmöisiä ongelmia? Ei. Selvä. Nyt pidetään peukkua ja sitten joku pääsee mahdollisesti Turkuun. Ja sitten, mitäpäs ex, terve. Terve. Mistä päin? Mä oon tosta Nurmijärven. Nurmijärven mihin? Joo, joo, kyllä. Teillä on nämä kuuluisat, mikä se on, Aleksis? Pojat. Pojat siellä, 7 veljestä ja kivestä meillä sen sanoo. Just. Joo, joo. Ootko käynyt katsomassa? Olen käynyt, joo. Monta kertaa. Ootko ollut näyttelemässä? No ei nyt ihan. Et ollut näin. Mitenkäs sä jännitit sä viime yön ja mietitkö tätä tulevaa nauhoitusta? No ei, nukku ihan hyvin. Säkin oot ihan rauha. Ihan rauha. No sitten ei muuta kuin eka kysymys siitä selvä, vaan taivahalle. No, kysytään ekaksi tämmöstä, että ketä näistä naistyypeistä muistutat eniten? A. Ringa Ropo, B. Sabrina tai C. Ritva Valkam? Aina kun Ritva nimen kuulen, niin se on. Mikä se oli komedia. Se keskimmäinen? Se on tämä Sabrina, tiedätkö sen? Joo. Kahta ei vaihda. Mä luulen, että mä oon Ringa Ropon ja Valkaman väliltä. Ahaa, se on teatterikoulun käynyt pituushyppää. Entäs B? Eiköhän se ole Ringaropoa lähellä. Sä oot Ringaropoa lähellä. Jaa, entäs C? Ehdottomasti Ritva Valkama. Noin! Siellä on nyt sitä. Joo, no, no niin. Otetaan tosta tommonen, että olisiko tuo Sabrina kiinnostanut? Ei nyt. Ei, ahaa, selvä, ajattelin, että muuta. Jotain raja. Joo, joo. No kysytään tuo. Miten suhtautuisit minuun, jos olisin miespuolinen Kata Kärkkäinen ja kuvani olisi Playgirlin keskiaukeamalla? Aikamoisen. Mitä sanoo tähän B? Mikäs siinä, jos sä itse tykkäät esiintyä siellä ja ei mulla mitään sitä vastaan. Onko sä katsellut semmosia mieskalentereita? No kyllä, noita aina silloin tällöin tulee lueskeltua. Joo, joo. Entäs C? Saisit juosta suohon. Näinkö oot sitä mieltä? Näin on. Ehdottomasti. Ainakin yhdet pienet läpitykset kuuluu tänne. Nostaa takaa. Joo, mitä sanoo A? No jos on kroppaa mitä näytellä, niin mikä ettei. Mm-hmm. Sano, että jos on jotain mitä näyttää, niin antaa näytellä. Joo. Mikä vastaa mieshänettäsi? Rambo, Klaus Thomasson, Maunu Koivisto vai Juha Kankkunen? Rambo. Kuka? Sano Rambo. A sano Rambo. Mikä sua Rambossa viettää? Ne lihakset. Entäs B? No, Rambo lähinnä, mutta Schwarzenegger on kova sana. Aha. Varsinkin ne elokuvat vielä. Joo. Lisäksi. Entäs C? No näistä mainituista Maunu Koivisto. Wow. Kaikki lihaksikkaita herra. Kyllä. Nyt ollaan poka vahvoa. Näin on, ennen muuta sanoa. Sitten. Joo, kysytään tommonenko, että kun aamulla katsot peiliin, niin mitä näet sieltä? No mitäs, tukka sekasi ja mitäs siinä on, ei sinä aamulla voi kovin hyvältä näyttää. Sitten sitä vähän ehostellaan ja lähdetään töihin. Jaa, miten sun tukka nyt niin sekasin menee? No kyllähän se työlle menee. Entäs se? Meinasin sanoa, että pienen peikon poikasi, mutta ison peikon poikasen näin. Värit vaan, entäs A? No joskus tuntuu, että naapurin rouva on tullut kattele peilistä, mutta
siitä pienen ehostuksen jälkeen niin alkaa mutta ihminen... Itseäkin. Niin. Terveisiä vaan naapurirouvalle siellä. Jaha, sitten. Mm-hmm. Koska rakastuitte ensimmäisen kerran? Onkohan se mun vaikka? Mitä se tuli? Sitä tikulla, joka vanhoja muistelee, mutta... Niin just. Voi en muista. En ole tainnut rakastua koskaan oikein syvästi koskaan. Etko? Ehkä nyt. Mm-hmm. Ai jäi, kyllä aika jännätä. Entäs B? No ensi ihastus oli joskus kolmannella luokalla. No siitä se onkin sitten mennyt putkessa. Jaa. Mitäs opettaja sanoi siihen? Mitäs se naureskeli? Entäs se? No miekin on ottanut tätä suurta rakkautta tähän ikään asti, että ei ole näkynyt vielä. Joo, että melkoinen putki on päällä ollut seilläkin. Joo, näkyy. Joo, no niin. Milloin sä oot rakastunut ensimmäisen kerran? Joo, voi olla, että ei ole koskaan. Ei ole vielä? Ei, no vielä. Niin. Aika on vielä. Mistä se on kiinni? Näin on. Sitten. Jaha, kysytään tommonen. Entä kielitaitosi? Jos ovessa lukee bus, oletatko sen olevan USA:n presidentin mainos? Eli kuinka monella kielellä pystyt sanomaan, minä rakastan sinua? Aika monen alku. Oliko se mun vai? Eikö se, no ota sä B nyt sitten, juu, aloita sä. No kolmella kielellä. I love you ja elskar dig, ich liebe dich. Ja englantia nyt puhuu jonkun verran, mutta ruotsia ja saksaa ei kyllä ei suju oikein. Se. Englanti, ruotsi, venäjä, saksa ja savo ehdottomasti. Miltä se kuulostaa savon kielellä? Mie rakastan sinu. Oh wow. Entä saa? No englanniksi, ruotsiksi, saksaksi ja sitten ranskaksi ainoa je t'aime. Mitä muut mä en ranskasta ostaa. Yksi kysymys äkkiä, tää on viimeinen. Pika kysymys. Millaisen kuvittelette minun olevan näiden kysymysten perusteella? No, kohta me kuulemme muutamat Rambo-repliikit sieltä. Kenen vuoro A? Semmonen normaali, tavallinen, ehkä silmälasipäinen, tummat hiukset, lupsakka luonteinen. Jaa, mitäs B? No, luulisin, että siellä on semmonen ihan normaali, solakka, nuori mies ja juttujen perusteella ihan kivan tuntunen, ääni on ihan mukava ja mitäpäs muuta sitä. Siinä sitä olikin jo. Mä veikkaan silmälasille, veikkaatko myöskin silmälasille? Ei. Ei silmälasille, entäs se? No siellä on nyt varmasti se Mauno Koivisto-tyyppi. Hyvin asiallinen tyyppi, mutta osaa pitää hauskaa myös ja ei ole silmälaseja. Noin. Mm-hmm. Selvä. Kukaan ei veikannut kuulolaitetta. Nyt likat tuosta matkalaukku käteen ja nyt sitten herra tulkaapa sitten kertomaan. Tules Mauno nyt pois sieltä. Kukapais mahtaapi olla? Laitetaan neiti B. Neiti B! No, sanopa Rambo. Kuka on tämä B? Otetaan täältä laitimmainen. Siellä on, hän tulee hymyssä suin. Oh, hienoa. Tulkaa rohkeasti tänne. Noin, nyt sitten, jos meidän neiti A tsempasit sen auki sieltä, avataan saman tien muutkin sen, niin päästään. Mikä sulla olisi ollut? Lappeenranta. No, se ei se haittaa, siellä on Dublin. Nyt meidän nuori pari on nimittäin lähdössä sitten Denbeliin viikoksettamaan aurinkoa tuonne etelärannalle. Sellainen pikainen mielipide tästä paikallisesta Ramposta. No ihan kivahan tää, ihan sopivan kokonen mulle. Sopivan kokonen. Onneksi olkoon vaan ja hyvää matkaa sinne Denbeliin teille kahdelle ja tulkapas kättelemään nyt sitten kilpasiskoa ja yleisö antaa raikuvat loppuaplodit, kiitoksia. Ja me tapaamme jälleen sitten viikon kuluttua. Hei hei!
kysellä, kun sä lähdet tuonne maailmalle. Mitäs A aloittaa nyt sitten? No, mielestäni mä nyt olen suht koht rehellinen tyyppi ja muutenkin mukavaa, että kannattaa ainakin yrittää. Ja miksei taas, niin ehkä mä oon joissakin asioissa vähän itsekäs. Millä tavalla se ilmenee? No, jos... Mä älä en sun kanssa mihinkään riitä. Jotain tota tyyliä ehkä. Joo. No entä sitten B? Kyllä, musta varmaan matkaseudassa. Niin. Ja sitten? Mikä sun hankalin puolis, kun sä oot reissulla? Oot sä kauhean rähjäämää matkoilla? Jaa. Ei tarvitse. Jos mä oon joskus... Anolla, ei tarvi olla. No sulla ei ole niitä puolia ollut. Ei oo. Ihan hyvä. Entäs se? Oi, oopas nyt tuo mikrofon vähän pluiskahtanut minua. No nyt. No minkä takia? No ehkä sen takia, että minä olen aika menevä tyyppi. Sitten? Joo, joo. Ja sitten aika hauskakin siellä niin ollessa. Ja sitten? Sitten minkä takia ei, niin eikö se, että minä herään aamulla tosi aikaisin. Aamulla heräät tosi aikaisin? Joo. Eli minä olen kuuvelta jo yllä. Ja minossa. Joo, no mutta eihän se aina huono. Sitten. Onko sinulla lemmikkieläintä tai ylipäänsä pidätkö eläimistä? Joo. Mitäs sanoo Siljärvi? Joo, no meillä on kotona koira ja kissa. Ja pidän erittäin paljon koirista. Minkähän rotunen se on? Pystykorva. Oikein kotimainen suomalainen semmoinen. Joo. Puna. Siitä tulee hyvät hanskat kuulemma. Varmaankin. Sano jotkut, en minä tiedä näistä mitään näistä pystykorvista. Entä saa? No, mä olen kanssa aika eläinrakas, paitsi vähän rajoittaa toi mun pieni allergia semmosena nuhamuodossa, mutta mulla on kotona akvaario. Semmosta. No niistä harvemmin karvoi lähtee. No juu, näin on. Joo. Mikäs kaloja sulla on siellä? No, mulla on lähinnä miljoona kaloja ja sitten leväbarbeja ja sitten pari monnia pohjalla. Että... Oh, kuulit se barbi. Joo, vie. No kyllä se koira kiva kaveri olisi, jos pystyis pitämään. Miks et sä pystyisit? Mä oon aika liikkuva tyyppi, että ne vois jäädä koira hoitamat. Niin joo, siinä on. Nää on just semmosia. Onhan näitä erilaisia kenneleitä, mihin voi mennä itsekin huilaamaan resujalle. Mitäs sitten? Joo, pitäisikö mielestäsi Suomeen ottaa lisää pakolaisia, vaiko ei? Tai mikä olisi ratkaisusi maailman pakolaisongelmaan? No niin. Hyvin vaikea kysymys, mutta noin jotain. Ei se mitään, se on, pannaan pojat tiukoille, sehän on ohjelman tarkoituskin. B. Joo, jos ei vaan liikaa rasiteta veronmaksajia. Kyllä niitä saa ottaa vastaan. Joo. Millä tavalla sä ratkaisit tämmösen polttavan ongelman? Jaa, se on kyllä viisaammin se kysymys. Jaa. Entäs se? No ilman muuta Suomeen pitäisi ottaa enemmän pakolaisia. Suomessa on tosi vähän pakolaisia. Kannattaisi ottaa mallia niin kuin Ruotsissa. Ruotsi menee aika paljon ja sitten toinen vaihtoehto olisi tietysti, että avustuksia aika paljon. Niihin maihin. Niin. Mitäs sitten A? Joo, no mun mielestä kanssa niin kyllä niitä pakolaisia voidaan ottaa ihan siinä määrin, kun nykyisin otetaan vastaan. Tuo vähän värikkyyttä tähän meidänkin vaaleeseen viikinkikulttuuriin ja tietysti vaikea sanoa, miten se ongelma ylipäätänsä ratkaistaan. Että. Joo. Aika hienon kysymyksen teit. Oliko tämä tärkeä kysymys sulle itsellesi? Kyllä. Oma kanta? No tietysti nämä ongelmat pitäisi pyrkiä ratkaisemaan siellä paikan päällä. Eihän se ole mikään ratkaisu, että ne tuodaan tänne. Mutta se on niin vaikea kysymys, että sitä ei ole oikein kukaan pystynyt ratkaisemaan, niin tuskin mä pystyn sitä tässä mitenkään. No tehdään sitten yksi pikakysymys vielä ja ratkaistaan, että kuka lähtee kanssasi vähän retkuilemaan kylille. Yksi enää. Voi ei. Ei mahu enempää kuin yksi. No kerro jokin ikimuistoinen emämunaus, jonka olet joskus tehnyt. Voi nyt meitä loppuu aika, mutta menkö? Eiköhän se aloita? Emämunaus. Niin. Milloin olet mokannut viimeksi täydellisesti? Täydellisesti itse. No ehkä mokasin joskus 5 vuotta sitten. Kun rupesin ekaa kerran seurustelemaan, niin silloin munasin itteni täydellisesti. Yeah. Entäs A?
kai, sitä julppia onkin joskus jossain käyty. Aha, sanoinkin P, mutta ota vähän, otetaan A luultavasti kuvissa, niin mitä saa sanoa? No, nyt ei tuu ihan tuommoista pahinta mokausta mieleen, mutta ehkä joskus on tullut otettua vähän liikaa ja sitten mitä on suunnitellut alustavasti. Alkuillasta ei ole mennytkään ihan sillä lailla niin kuin on halunnut. No ainahan se mikä mokaus. Entäs B? Se oli se vetoketju homma, että kai sitä on joskus jossain käyty vetoketju auki. Että. Jaa. Yhdeltä on jäänyt vetoketju auki ja yksi ei muista mitään. Ja yksi ei muistanut aukasta vetoketjua. Siinä tulikin kaikki saman tien. No. Ei nyt se on, oho aika muuten täynnä, nyt se on taas ruvettava miettimään, että kenen kanssa lähdetään reissun päälle. Ja nyt joo. Ei, nyt mä en annakaan sun valita poikkeuksellisesti, vaan me lähetetään yksi kerralla ukosta pois ja viimeinen jää sit sulle, kenet sä otat? Siis mitäs, mä en saa valita. Älä valitse, kun sä nyt valitset kenet haluat, A, B vai C? A. A, selvä. Nyt tuuppas tuohon. Tää on vähän erilainen loppu. Nyt sä et saa katsoa kuka noista on. Nouskaas herrat ylös. Noin. Ja herra A tulee sitten viimeisenä, kenenkään valitsen. Tulkaapas herra C ensin tänne, niin näytetään, minkä menetit, kun herra C oli. Se oli tämän näköinen mies. Tulee nyt oikein halaamaan sitten, kun se meni. Tää oli Siilijärvi-urheilija tämä. Kiitoksia. Sitten jos sä menet tuonne päin, moi. Näkemiin. Otetaan sitten herra B, tulkaas tänne. Se oli tämän näköinen mies. Noin. Joo, kiitos ja näkemiin. Joo. Ja nyt sitten jännityksellä katsomme, kun sieltä hiipii tämä herra A. Se on tämän näköinen. Oi, oi, kuuluu tää pyörä. Noin. Ja nyt me emme paljasta yhtään mitään muita matkoa. Meillä oli, saatte pitää omana tietonaan. Katsotaan vaan, mihin te olette menossa. Tää onkin jännää nimittäin. Saat sä puhut itse katsella siellä kuvan ulkopuolella. Oi, oi, kuulkaa, Savonlinna! Tulkaa näyttämään nopeasti, mitä teillä oli. Näytetään nopeasti, mitä teillä oli. Tällä B:llä oli, mikä sulla oli siellä? Siellä oli viin, ja tällä Siilijärven mielellä sulla on Marbella siellä. Tää oli tämmönen pieni leikki. Mä en oo koskaan ollut Savonlinnassa, ja se on kuulemma hirveän kaunis kaupunki. Hirmu positiivinen asenne, hienoa, pidetään pieni tauko. Hyvä. No ja aplodit tietysti. No niin. Sitten meillä on isäntä, joka on lähtenyt viimeisen päälle, varmaan päälle ottanut tämän jutun. Ensin kysytään pulssi, eikö se niin ollut? Kyllä joo, niin oli. Tarina. Joo, käydään pulssi ottamassa. Sen jälkeen, mitäs tässä muuta on? Cooperin testi ja paljon nousee penkiltä ja hemoglobin ja senkka. Täytyy palata varmaan päälle. No tosi varmaan päälle, isäntä ottaa kyllä juuten. No mistä päin sä oot lähtenyt pulssia mittailemaan? No kuule, Jyväskylästä mä oon tullut, mä oon perushoitina siellä Keski-Suomen keskussairaalassa ja näin aluksi mä toivoisin, jos saa lähettää terveisiä. No lähetäpäs vaan, kaikkihan sut tunteekin tästä huivista. No niin, niin terveisiä vaan osasto 14 työtoverille, jotka on huolissani mun vääränlaisesta siviilisäädystä ja ne on mut lähettänyt tänne. No ei ihme, että aloitetaan verikokeilla hommat. Mikä sä sanot, että sä teet siellä? Mä oon perushoitajana. Joo. Siellä vuodeosastolla. Selvä, no selvä. Hyvin alkaa nyt on nimittäin. Lähetään pulssia mittailemaan, tuu sitten. Mä luulen, että sä lähetit terveisiä pankki, jossa sä kävit viime viikolla. Hyvä. Ovas paikalla vielä nyt. Nimittäin neiti A on tässä ihan vieressä. Nyt mä otan sut hetken tänne päin. Tää on nyt mentävä nopeasti, kun aika loppuu. Neiti A, samalla kerropas sitten, kun herra ottaa kädestä, se on mun käsi. Tuossa. Noin. Siinä. Noin. Mä huutelen 10 sekuntia. Samalla neiti vähän kertoo 10 sekunnin aikana, minkälainen tyttö sä olet. Aika alkaa nyt. No ihan tavallinen suomalainen. Ei sen kummempaa. Mistä päin lähtenyt pulssia mittauttamaan? Turusta. Turkulaisen pulssi oli poin, noin. 101. Hyvältä näyttää. Oh, 101. Hyvältä näyttää, sanoi mies, eikä ei muuta kuin vaan kopeloihteepi. Opas nyt tuossa neiti, annapas käsi. Noin, siinä. Sitten, ja 101 oli ensimmäinen. Ja aika alkaa, 10 sekunnin. Nyt, ja minkälainen on neiti B? No minä olen seurallinen ja mukava ja Lahdesta kotoisin. Ja mitäs vielä? Siinähän se jo kohta kuullaan, miten pulssi on. Nyt on tää aika täys. 98. Vau, tervetuloa sitten tänne päin. Ja sitten neiti C antaa pikku söpön kännyssä sieltä noin. Ja perushoitaja rupesi taas kopeloittelemaan. Ja tyttöti kertoo nyt, kuka on ja mistä päin. No minä olen Hyvinkäältä ja olen tämmönen empaattinen, mukava naisihminen. Noin, ja kohta hieman tarkennamme. Aika on nyt.
Kiitos. 115. 115. Wow. Hyvä. Nyt kun saadaan tämä vanhus köpöttelemään tänne sivuun, niin nyt saa tytöt ottaa huivin jo pois päältä ja niin poispäin. Ja näytetään yleisölle, ketä te olette. Säkin saat ottaa huivin jo pois päältä. Huhhuh. No niin, nyt me muistetaan. 101, 98 ja 115. Ja nämä oli siis kaikki pulssia eikä ikää. No niin. Siinä oli pulssitesti ja nyt vaan ite ylös. 101, 198 jo. Noin, onks mennä ikat niin valmiin? Oh. Wow, tosi kivan näköiset. No niin, sitten seuraava kysymys, mennään eteenpäin. No niin, neiti A, kuvaile kuudella sanalla fyysistä olemustasi. Hetkinen. Kuusi sanaa. Sex word sano. Pitkä ja tämmönen, solakka ja... Noin. Ja sitten tämmönen hyvin sopusuhtainen ja... Kolme. Ja erittäin kaunis tietenkin. Neljä. Ja nuorekas ja... Viisi. Hyvän tuulisen näköinen. Kuusi, wow. Hyvä. Ja neiti B. Neiti B, sama kuusi. No, 1,70 m pituutta, normaali painoinen, ruskea silmäinen, kihara tukkainen, musta kenkäinen. Ja yksi vielä. Ja musta sukkainen. Ja se. No, 166 senttiä, vaaleat kiharat hiukset, hyvän tuulisen näköinen myös. Kolme vielä. Hoikka. Neljä. Sievä. Viisi. Älykäs. Seks! Noin. No niin, sit seuraava kysymys, tytöt. Neiti C. Aloitetaan neiti C:stä. Mitä haluaisit lomallamme tehdä kanssani? No sanotaan, mä olen aika tavalla kulttuurin ihminen, kulttuurista pitävä ihminen. Mä mielelläni käyn taidenäyttelyissä, käyn katsomassa paikalliset nähtävyydet. Sitten tietenkin uimaranta. Täytyy käydä kokeilemassa, uin mielelläni. Ja no illalla sitten pitää käydä paikallisissa diskoissa ja tämmöisissä tanssipaikoissa. Ja sitten joo. No, mä olen aika paljon tuommoinen ranta-ihminen, että päivällä uimassa ja aurinko ottamassa ja tietty nähtävyyksiä. Mä pidän kaikista historiallisista paikoista ja tämmöisistä. Ja sitten illalla niin ehkä syömään jotain paikallista hyvää ruokaa hyvää viinin kanssa ja sitten tanssimaan, jos vielä sit viittiin lähteä. No me vuokrattais kootteri ja hypättäis sortsit jalassa uimapukut alla sinne ja käytäis vuoristossa ajelulla ja sitten tehtäis mitä mieleen tulis. Aika mukava repliikki tuo viimeinen. On. Tämä jäi todella pisti mietteliäksi. Herran pulssi paukkumaan. Kyllä. Jaha. No niin, sitten neiti A. Mitä sana lähihoitaja tuo lähinnä mieleesi? No en mä ihan sen tässä viitti sanoa, mutta... Ei kun se ei sanonut vierihoito. No hetkinen, tämmönen hellä. Lämpimät kädet tai viileät kädet omaava nuori, hyvännäköinen mies, kun vilvoittaa kuumista osaa. Joo, lähihoitaja. Joo, B. No lähihoitaja ei kyllä tuo mitään ammattia ainakaan mieleen, että jotain ihmissuhteisiin liittyvää. Jaa, C. No lähihoitaja ei kerrot. Jaha, mitäs herralle tuo mieleen lähihoitaja? No, lähihoitaja on, se on sitä työtä, mitä perushoitaja tuolla sairaalassa tekee, eli työskentelee ihmistä lähellä ja auttaa häntä silmissä, mihin hän ei itse kykene. Muun muassa. Ai se on, onko se virallinen nimi lähihoitaja? Ei, vaan puhutaan lähihoidosta, ei se virallinen nimi. Selvä. Tulihan tämäkin selvästi. Voisi olla jotakin muutakin. Niin. Vierihoitoakin on niin monenlaista. No niin on. Vieretään seuraava kysymys. No niin. Tämä on sitten, kun ikäkin on jo 30, niin täytyy koittaa turvata tiettyjä asioita. Neiti B, hölkkäiletkö usein isäsi takametsissä? En hölkkäile. Tosin
vanhempani ja minä asumme noin kilometrin välein ja välissä on hölkkäpolku. Joo, entäs se? Se hölkkäilee tarpeen mukaan. Ne takametsät on todella pitkällä. En pääse sinne asti. Joo, ja A vielä. No mä en oikeastaan hölkkäile ollenkaan, että se on vähän turha rasittavaa, mutta että mulla on koira, että sen kanssa mitä sitten tulee käveltyä. Että kyllä hölkkäpuoli jää vähän niin kuin huonoksi. Tiedätkö sä nyt kuukausi lähiökasvattaja loppu tää kysely? Nyt on nimittäin tilanne se, että tytöt ottaa sieltä nyt sitten laukun käteensä ja kohta täältä kuuluu. Juu, ottakaa vaan ja sitten vaihtakaa järjestystä ja nyt sitten peruslähiöhoitaja kertoo, kenen kanssa lähdetään vähän retken päälle. Kauheasti on erilaisia. Siltäkö näyttää? No siltä näyttää. Hän valitsee tytön, joka jännitti eniten, jolla oli pulssi 115. Wow! Neiti se, eikö niin? Näinhän se oli. Siellä nyt sitten meidän... No niin, perushoitaja paukahti siitä. Sanopas nyt sitten, kuka on lähihoitaja. Neiti se. Niin, aivan oikein. Sinä sivuun. Ihan tuonne reunaan, kiitos. Näytetäänpäs nyt sitten. Ihana pirtiä tyttö, joka oli. Se oli aika rauhallinen, sulla oli vaan 98 tuo. No, mitäs? Siellä olisi ollut Zürichin nyt kiva matka tuonne Keski-Eurooppaan. No, mitäs nyt sitten? Se avataan tuosta, luiskautetaan ja sitten kohta ruvetaan ihmettelemään, miten siinä käy. Noin, nyt sitten jännitetään ja kyllä se. Oi, siellä oli kukaan, siellä oli Nitsan viikko. Hyvin alkaa, hyvin alkaa. Oi, oi, Lappeenranta. No, mahtaakohan Lappeenrannan keskussairaala olla tuttu? No en ole siellä käynyt, mutta kuulemma hieno kesäkaupunki on Lappeenranta. Kesäkaupunki. Ja nythän kivasti syksykin tulee tähän, että... Niin on, pääsee tutustumaan syksylläkin sinne. Joo. Ei muuta kuin hyvää matkaa molemmille Lappeenrantaan. Ja kokeilepas vielä sen pulssia, paljonko nyt on tytöllä. Näin. Samalla pyörii lopputekstit tässä ja aplodi tulee. Kiitoksia. Taas lauantai-iltaa teille kaikille ja tuolla yleisön joukossa istuu leipuri. Täällä on kaksi kerran maatalousnaiset tehnyt tämmösen upean hienon jälkiunileivän ja leipuri istuu siellä hymyssä suin. Noin. Kiitoksia. Ja hän kertoi, että tämän leivän myötä nousee ihan mikä tahansa. Taikinat ja tunnelma. Sitten meillä on täällä muutama mukava kortti tullut. Meillä on täällä yksi nuori pari, joka on ollut Pietarsaaressa. Ja heille tuli, että kiitos Kari, oli aika mukava tämä meidän osallistumisemme tähän leikkiin. Herra X ja neiti C, meillä menee hyvin. Meidän tyttömme on nyt 3-kuukautinen. Se oli Pietarsaaresta. Täällä on täällä on Tulppani, terveisin Satu. Ja Jari on ollut tuolla Amsterdamissa, on käyty Pariisissa ja täällä on Firenze. Ja viime vuoden puolella yksi pariskunta oli Bangkokissa ja täällä lukee terveiset Bangkokista, matka alkaa olla lopussa. Konetta odotellessa vihdoinkin aika kirjoittaa kortti. Lämpimmin terveisin. Sydämellisesti muistan sitä vanhahkoa herra, joka soittaa sitä pienoa. Terveisin Liisa. Siitä sait. Joo, eli paljon on tullut kortteja ja paljon pitäisi korttia tullakin, nimittäin arvoisa yleisö, tilanne on se, että kun te lähetätte sen postikortin meille, niin laittakaa ehdottomasti nyt se oma puhelinnumero, koska meidän tytöt sitten soittaa teille päin ja otetaan yhteyttä. Ja tässä on vielä yksi ihana kortti, Vaude, minihameet ovat aurinkoja pilvisenä päivänä ja täällä lukee, että Kari, älä ole pahoillasi, vaikka tytöt tykkää siitä pianonsoittajasta. Mäkin tykkään susta. Terveisin. Riitta, Kaisa, Ritu, Maija, Leena. Ja jatkuu niin poispäin. Siitä sain. Noin. Ja nyt sitten esittelemme meidän ikihana tytöt. Ja
Neiti C, mistä päin? Helsingistä. Helsingistä? Oho, toi meidän mikrofoni on jäänyt tonne. Mitäs Helsingin likka on lähtenyt tänne nyt? No, täytyy sitä kaikkea koittaa. Kaikki pitää koittaa? Kaikki pitää koittaa. Kuka sut on nyt tunkenut väkisin tähän ohjelmaan? No, oikeastaan se on kyllä minä itse, joka kortin lähetän. Hienoa, että sä oot myöntänyt. Ensimmäinen, joka myöntää tulevansa itse mukaan. Entäs neiti B, mistä päin? Hämeenlinnasta. Hämeenlinnan tyttöjä. Mitäs tässä nyt kävi sitten? Kuka lähetti sut tänne? Tyttöystävä. Kuinka moni tietää, että sä oot tänä iltana täällä? Kolme. Kolme? Kolme. Ketkä kaikki kolme? En kerro. Antaa olla. No entä saa? Helsingistä. Helsingin tyttö myöskin. Jaa. Minkälainen tunnelma sulla on nyt tällä hetkellä? Sydän hakkaa hurjasti. Ihan tosi? Mm. Miten se nyt sillä on? Pulssi on varmaan 500. No, kyllä se vähän möhkyttelee, mutta eikö se siitä nimittäin. Nyt menemme katsomaan tämän tyylikkään herra, joka on täällä. Hei, hei! Ja no, turkulaisen hei. Kaksi kertaa Turku antaa huikeat aplodit mennä herralle. Noin. No niin, sinä huomaat, aplodittkin tuli kaksi kertaa. No niin. Tää villapaita mua oikeastaan aika kiinnostaa, koska tämä mun villapaita, niin tässä kuulemma lukee napakyypi, mutta mitä sun villapaidassa lukee? En mä tiedä ymmärräksään, mutta luen niin. Greenfield founded 1901. Et joku on löytänyt nurmikon joskus 1900-luvun alussa. Joo. Mistä sä tommosen pusaron oot hommannut? Kuule, kaupasta. Kaupasta? Joo. Joo. Siellä niitä saa. Sä oot muutenkin tommonen tyylikäs mies. Miten sä voit olla... Napakympissä vai? Niin. joo. Jaha. Senpä täytyy laittaa jonkun muun syyksi ehkä. Mun. Tää? Ehkä perimmäinen syy on jossakin muussa kuin muussa, eli joku muu on ilmoittanut mut. Kuka sut on ilmoittanut? Työkaverit. Työkaverit? Joo. Tai entiset työkaverit nykyään. Mies vaihtaa paikkaa niin kuin hammaslääkärit. No, ei se mitään. Ootko sä nyt, kuka sun kysymykset on tehnyt? No minä itse sentäs. Selvä. Milläs me ensimmäinen kysymys mäjäytetään taivaan? No mäjäytetään. Niin. Niin, hyvää iltaa vaan siihen tyttäret. Kiitos. Ai niin, ainakin yksi vastasi. Tämän jälkeen sovitaan, että A vastaa ensimmäisen kysymyksen, sitten B ja sitten C, niin menee jokainen selvä. Vastaa ensin. Selvä. Eli mainitsen ne ominaisuudet tai se ominaisuus, joilla tai jolla varmasti saat minut valitsemaan juuri sinut matkakumppanikseni. Tämä on aika useasti tullut meidän tämänkin syksyn aikana tuo sama, mutta mitä sanoo tähän A? Koska mä oon tietysti paras kaikista. Miten niin? Mä oon iloinen ja seurallinen ja eikö siinä ihan tarpeeksi hyvää syytä? Ei. Ei vai? Aa, siinä on aika paljon. Mennään sitten. Joo, ai sä oot iloinen ja seurallinen. Mm. Joo, mitäs tähän sanoo B? Olen iloinen, seurallinen. En karkaa muualle. Täh, ihan tosi. En. Harvemmin tullut karattua viime aikoina. Entäs C? No, kun mä olen kanssa kaikista paras. No, sitten. Sulla annetaan kolme mahdollisuutta viettää ilta mun kanssani. Kolme erityyppistä iltaa. Ensimmäinen niistä on Pavarotti-konsertti, illallinen ja tanssia huipputason ravintolassa. Niin. Toinen on Juise Leskisen konsertti, Kaljalle pupiin ja kotiin iltapalalle. Kolmas on elokuviin, pizzalle ja paikalliseen huippudiskoon. Minkä valitset? No! Siinä oli melkoisen laaja skaala. Mitäs sanoo C ensimmäisenä tähän? Kyllä se olisi se B, jos saisi vaihtaa sen kaljan viiniin. Juise ja viini. Just. Perustelepas vähän, miksi Juise? Se on ihana mies. Niin. Minkäs te? Oliko tämä nyt B? Tämä oli C. C. Joo, mitä sanoo A sitten seuraavana? Sama vaihtoehto, eli B, mutta Juise ja kalja. Sulla kävi Juise ja kalja? Mm. Joo, mitäs sanoo C? No sama B. Juise ja kalja. Huomaatko, ei Pavarotti paljon kiinnostanut. Mm. Joo. No, mä turhaan Tampereelta oo. Onks sä Tampereen mieltä? Näin on. No niin, selvä. Mä kirjan näitä uploadia vaan. No joo. Ei muuta kuin musta no, makkara niin. Naama ja kylille nää. Näin on, sillä ne menee. Selvä. Sitten? Sitten tommoista vähän ulko... Että sanotaan, että... Siinä mielessä ulko näyttää, että vähän meikkauksesta. Kuinka tytöt on tottunut meikkaan, eli että ensimmäinen vaihtoehto vedät aamulla pakkille ja naama reippaaman jälkeen täyteen, ettei tarvitse koko päivää sutia, vai kakkonen, tilanteen mukaan kohtuullisesti huoliteltu.
Vai kolmannen, olet ehdottomasti luonnon kaunis ja siihen on muutkin tyydyttä. Jaha, tuo on pakko mennä tsekkaan. Mitäs sanoo tähän tämä A? Tilanteen mukaan luonnollisesti huoliteltu. Elikkä hillitysti. Hillitysti? Mm-hmm. Joo, mitäs sanoo B? Luonnollisesti huoliteltu. Luonnollisesti huoliteltu. Entäs C? Tilanteen mukaan, mutta aika usein myös on pakko pärjätä omalla. Tää meni näin, nimittäin nyt tää on niin nopea tää lavateilta. Ottakaa tytöt, että se menee upea pieni punainen matkakäärö, laukkumme sieltä ja vaihdetaan siis paikkoja ja katsotaan miten tässä nyt käy. Että sen voi sanoa, että on kyllä muijilla tosi hyvä maku. No niin, Tampereen mies. Kukas lähtee reissun päälle? No sanotaan niin vaikka A. A! Turkulaiset antoi siellä melkoiset aplodit Tampereen miehelle. Tuokaas, jätä nyt se, et sä enää noita tarvissa oot. On... Hei, sen on mainos kyllä. Se ei sillä ole väliä. Sano, kuka näistä on ääsä, kenen kanssa lähdetään reissun päälle? Sanotaan tosta oikealta vaikka. Sanoit ihan oikein. Siellä. Ai miten. Oikein tommonen hieno kättely ja kaikki. Mites nyt sitten neiti B, näytäpäs mihin olisit ollut matkalla, mä vähän autan. Jos pikkusen perutatte sinne päin, me saadaan tuonne kameran kuvaan tää. Siellä meni kuulkaa Oulu. Siinä meni kotimaan matkailupuoli. Tietokone oli sitä mieltä, että sä olisit tälle miehelle sopinut Ouluun asti. Mitäs tietokone tässä sanoo? Tieto sanoo tässä, että Oslo. Wow! Yeah. Täällä jo käsi nousi pystyyn. Ja nyt sitten koko suku jännittää siellä, että miten Tenbel viikko aurinkolomalla. Tenbel, se on tuolla kaukana Välimeren Kanaria jossain. En mä oikein tiedä, missä on hirmu kaukana. No, mitäs nyt sanoo Tampereen mies, kun lähdetään aurinkolomalle? En mä tiedä näin. Aika mukavalta tuntuu. Mukavalta tuntuu. Eikö aika hyvännäköinen villapata jätkällä? On. Jätkäkin on ihan hyvännäköinen. Selvä, pietää tauko. No niin, tässä nyt sitten on meillä kaksi aika kivannäköistä villapaitaa vierekkäin. Tässä vieressäni on tyttö, joka opiskelee. Mitä se nyt olikaan? Se oli niin hieno äsken, sä kerrot matematiikkaa ja tietotekniikkaa. Mitä se semmoinen tietotekniikka on? No lähinnä se on tietokoneiden kanssa pelaamista. Onko sä nyt sitten tietokoneella tehnyt nämä kysymyksetkin? No tavallaan kyllä sitten ihan muuten on koneella kierrätetty. No kun mä ajattelin, kun tuo on niin viimeisen päälle kaavake, että siinä on kyllä kaikki. Onko sä ottanut tämän niin varman päälle? No en. Joo joo, sä oot kuitenkin leikkimielellä. Ihan leikkimielellä. Hyvä. Ja tämä pusero, jonka tyttö on itse vääntänyt paikallisella tietotekniikan tietokoneella, niin... On muuten totta. Siinä on... Onko se tehty tietokoneella kanssa? Malli suunniteltu. Vau, wow, siinä on tommonen... Eikö tää niinku... En uskalla koskea, mutta Ressu siinä kuitenkin huilailee ja oo, kun se on tosi hieno. Se on kaksi oikein, loput väärin ja niin poispäin. Sitten yksi kirja tuli hetki sitten tänne pikahomma. Täällä kerrotaan, että Kari, kerrotko oman orkesterisi kavelle terveisiä, että ne on... No en mä usko, että ne on tosi kivoa jatkia, mutta olkoon, tää meni nyt sinne. Orkesterille terveisiä, tulihan sekin pois. No, milläs mielialalla sä oot lähtenyt? No iloisella, tietenkin. Hyvä. Niin kuin matemaatikot yleensä. Mitenkäs meidän sitten, herra A, milläs mielialalla sä oot lähtenyt ja mistä? Ihan kivalla mielialalla. Mistä päin sä oot lähtenyt? Keski-Pohjanmaalta. Tai vähän tarkemmin. Reisjärveltä vielä. Reisjärveltä? Niin. Turkulaiset siellä hymähtää, kun kuulee Reisjärven. No, Reisjärvestä on muitakin juttuja, eikö se ole? On joo. Entäs B, mistä päin? No, Porista. Porista? Kyllä. Kävitkö jatseella tänä vuonna? No en kerkeinyt käymä. Missäs sulla niin kiirettä oli? No työmaa. Sä oot ollut töissä koko kesän? No melkein. Juu, no mitäs se? Muurlasta. Mikä? Muurla. Onko se missä tehdään kaikki lasijuttuja? Joo, se on lähe. Liittyykö tää lasi mitenkään sun elämässä? Ei liity. Lähellä asu. Lähellä asu? Joo. Joo joo, että sä otat suoraan pullosta. No, se oli leikkiä. Leikkiä, mukavat miehet. Moi, mitäs matemaatikko kysyttäis ensimmäisenä? No okei, okay. No joulu lähestyy. Mitäs miehet ostais mulle joululahjaks?
Selvä. Mitä sanoo A tähän ensimmäisenä? Mitä ostaisit kivanäköisellä tytölle, jolla on kivanäköinen villapusero joululahjaksi? Hyvännäköisen sormuksen. Minkä? Sormuksen. Sormuksen. Wow. Entäs B? No, kai hän itse saa valikoida, mitä hän tietää itse paremmin, mitä puuttuu sillä hetkellä vielä. Ai jaa, sä oot sitä mieltä, että juu. Me itse kauppa, toso. Niin, lykkää vähän rahaa. Entäs se? No kultainen kaulaketju vaikka. Kultainen kaulaketju, sori. No niin.